Teekö mikko puhua? Okei. No joo, Antti jo sikunta mun tässä. Tuolta oli pahaa puhuttu. Joo. Pari päiviä. Puhuis pohtiin teikkaa. Ahpes olapmat ja amas olapmat. Olapmat ja ainu puori olapmat. Ei häiriske. Mun on Mikki Rasmus, mun on lappulopalliseeret, mun on kokti 3 lohkajäki paaris. Ja mun länki läppää Saami Allaskoulussa ahhäitsä studenta. Ja no kun Antti muisteli, että mun maittaa studenta stivras mellahtun tehen mieltä. Ja tis sihkari tissekin kun saamassa tiimaa, mitä appe kuultelemme, kun studenta stivra tuolla ei saatni. Ja mun kähtsän kun juokalaikan saatni tuolla, ja nuu porrikas, että kun mä ei haasta tuolla ei tiimaa. No, ikko tien kuuluikan. Mun kähtsän joita, no, mäkö tehällä saa siitä muistella. No, mun on täällä noppiakin studentan tappe Saami Allaskoulussa. Ja tämä meillä erinomaisesti, kun Jelena, rektor, muisteli äsken, että missä nähtä ahpahus. Että täällä Saami Allaskoululla eikö ämpö kähtseli tämän nähtä ahpahus aina parakat. Ja me lähti tuon aiks vuostas ahpahäitsä ahpuu. Joukkuu tähän lohkaa, käy alkiimme nähtä ahpahus. Ja tästä toimaan, että missä teoskia, missä te ei välttämättä tappea, että missä te lokaltalla ja taka joukko, parkku, houtan pokti, maimi parakat. Mutta äänos aikki, että mi ats nähtä pokti parkupihtait ja maimi kalk joutit ja saat sisafas nähtä pokti. No, että tällä hui vuokas ahpa, että tällä estä nuko Jelena loka ja että pääs näistä miehtää Saami nuorat, että just tuossa nähtä on saat särvatan ohpuja, että on niitä tarvitsi orru kuotekeinnossa, kun vatsaat, tehdä kun valtetaan ohpu. Ja no kun muun vaasian, että kyllä toi on hui puudessa. Tämä niin kuin vuosichetti mun huilka P-olmos. Mun nohkan alle manjit. Hinke liikon nuorakki liikat. No tällä huipuakassa, että mun pääsän kyllä, että mun kaalte liikan. Kanski vähän TV-koulun oraalastan. Ja mä annan nehti Facebookka kafettuoskoulun. Ja tääkin parakat. Ja mun teästä mun pääsän iesmääriin kaas mun parkan parkkuihin. Ja tänä teoske tässä meitä vaatti sua mohtuun aikki, mutta mii studentille pääsän ietsä Oulu vaihkui tässä mohtat nähtäappuskaka toimet. Ja tällä lääke huippuudella meille tää ietsä päässä määriin, että kaas mikä saat parkkuis sisään ja maan kuukka mikä päässä parakka, tai kun ja nähtä mi ietsä kähtseli meitä. Pukti harvalusahta. Ja lääke toiman huippuudessa, että mun pääsän aavehofta kohtiratsi ja liikka. Ja te parkkuit, jättäkää mä itse mun noktamalla heikkiä ähkäs kärkän tingmauta, kun ei saat siis aina porra. Ja te, tieli kuitenkin nähtäappusa perä, no tätä kyllä hui porre. Ja missä mä ei min lohkas, studentmalle olkopäällä koulus eiret, ja että siinä pesti rohtuuspaht, rohtuusorrut ja parakat, kofalle päälle nähtä. Kyllä mä ei nuohti, kun parkkuikko parakalle färtti, mä ei aits pakallalla ja saakastallami. No, tämän päässä mä kodaan ottaa aiki Skype. Facebook. Mä tältä enää Skype-popti, mistä toivon, kun hollu mä ei pakallalla. Ja tällä huippuudelle. No, tällä huippuudelle takkaro ahpuin halekaan ja heivä kuihtu mun huippuudessa. Ja teikö muuluin maittaa tänä, että mä oon kisahto orru. No kun mun jutsana, että mun en tiedä lääkon, että ei orannut arvus apnamin tahti. Lista ahpumaan aitsuläppä. Mutta kun tallen aikana mun on vaitsan, jos mun teos jääkin offeletsan toipma, mutta tiimä vaitsen estän ollisaitti ahpuvaltin tappe.
Ja monen aikaan tällä hui tällä taipan puures, tappele naanaa kelpolusvuotta, ääntäli noko saamekielä ektui, että ei ohtake ääraa paikkiis maailmassa nuu porre ja naanaa kelpolusvuotta, just tämän saamekielä ektui, että saamekielä ahousa ektui. Ja mun jutsun noko, että saami allaskuulahan hui oktaa, ja sitten tehdä lämmös, mun kakkan lokt, vaihkuheitsi tähän, just tämän saami ahheitsi ektui. Että saami allaskuulas vulke olla saami ahheitsi, kenen naanaa kelpolosvuotta, sihki kielalatst, ollislats maittain ahpu ektui. Manna ja ahpahit. Ja sitä on olkuskuuluivas. Ja nuko Jelena Lokai, että tällä me tarpu, sihke kohtaa saami kouluin, olkupäällä saami kouluin, saamikielä ahpa heitsiä. No, tätä kyllä porrahtavat. Men chapulana nähtä ahpu sen kähtsälit. Autti tänä, että ämpö saamikielä ahpa heitsi student. Puolesta teihin. Voida saada tarpu. Eikä tuossa ahpeet johpui, nuko chapulana, että saami media maittain. Ataphan journalistiikka ahpu saamikilli. Ja tämän ihatsukalla ääräsäis maailmiskar kostikin. No tällä huipuorre, ja tämä vaihkuha ollut saami media, sihki raadioi, TV, avissa ja vissu saami media. No tämä kyllä huipuorre. Ja muului maittain potsi, millä tehdäläs sitä saami taita, omalla taita. Joo. Ja maittain muului killi, saami arpivirrui, paatsatoulun, ja vist, että tappeli nuun naanaa kelpolusvuotta teitä. Ja täällä takkaan autsuhus studentteja, täällä studentteja ja kähtseli maittain ottaa studentit teihkama. Aikvaltit ahpu saami killi. Ja maittain lämmillä erinomaisesti, mä munen kuit outan jutsan. Että minussa on pedagogiikka lämmössä taljakin. Että tiedä on mun pedagogiikka miä lää mohtaista. Mutta tämä millä erinomaista tappetta pedagogiikka miäppeda. Vuhtii valtaa just te saami pajaskässin. Vuhki ja metodit ja kähtsälä kun on muokkaan ohtispark kähtsälä tjahna hokti ja just tänä tälle hui mielenkiintoista lämmöstä pedagogiikka meitä. Että den ahpan tuolle ollut tässä että muoton saat saami arpivieru ja tai jäävahit ahpahemmissa. Ja tällä just tätä että rekryteerimään monet kun me naamuhit. Tätä kähtseli haits ämpö studentti teihka. Kähtseli rekryteer ämpö saami ahpahetjit teke saamikin saatsekin valta saami ahpahetjohpu, olkaa journalistit. Saamikielen aikhaalikin, tehke saamikielen aikhaalikin tutka ja noin viitas. No tällä hui tehalas, että studentit aivin junnin toppe kähtsälämän outtiditaan, että olkaa studentti haipus. Tai niinku, että no mun niinku totta mun nuparistus. Että mun jahkan nuko chapu mun saatan puhua sitä tänkä, että mun kolin offelaitsan parkan. Että tää vaihkuhi ollu, että mi kählemme sulli samma ahhatsa, että mi muistalit joita. Ja tässä on ollut vaihkuhus. No tälle tehdällä, että studentit parikin tanouti, että kähtsälit aatsa studentit, ottaa studentti teihka. Eli just tämä, että studentdemokratia meitä. Että mä mun jutsen tänä, mistä on ollut joskus laikan stivra tappalla skoulassa. Meitä studentit saat meitä, että valjuvuit. Ja tänne me studentilla ollut vaihkuus tasa muut. Siinä skoula piiras ja mo siinä ahpukalkaa manna. Eli joskus hakan stivra. No kun studentta stivra, doppe sahta aasi valtpajas ja kähtseli haat härää stivra ja koska me härää student. No studentilla hui ollut katsamus
tasahte moht sin ahpu ja mossin ahpo piiras outan. Ja chapulan kähte tänahte studentnakaan, missä siellä studentaviessu, kaus mi sahti servostallat, parak hoktasas partkuit, missä tället servostallan rustiki horren tohko, mä sahtaa käyvahit fritchaikis. Tätä kyllä huipori ja mun aina tälle outanan ollut. Ja studentista juuri parkaa tuolit vuori parkku, tasahte kähtsali. Nästan puoli studenta pirkassa. Ja puhutankin, kun mi laavet nämä planet, että ikuisen tasaatsi joka laika matki tahto, että kosa student sahti. Ja sitten pääsi päälle nuptaalla matkaa ja loppu päässä servostalla, alastalla, maihtal aikuna tällä ollut. Että mun autju on kuin taalaa studentit. La aktiivalla mieltä, stivrain ja sisahti määriidit, raadaadallat ja kähtsälit puoliidit ahpo pirrassa. Ja mun lokat tällä häälistä. No, tää tiedä kuit muusta, mä mun aikon muistelin, että kähtsälit ohtas parakat, studenta kaskanäset, studenta ja ophäydset, äraparikit, rektor, no, että kähtsälit ohtas parakat, no, että musil härää tätsyt. No, että mulla kiihtu muutas.